toiseksi Johi Piskopon ja britti Jakes on hyvin hyvin lähellä Piskopoa, kun täällä sitten pyörähtää. Hän on Roger van der Zande, Renger van der Zande, hollantilaiskuljettaja. Onko kone sammunut? Nyt näyttää. Ei ole kone, no ei ole enää käynnissä, vähän aikaa taisi olla. Katsotaanpa mitä täällä oikein tapahtuu. Aika lailla sanoisin tuota jo vähän työntämisen makuseksi. Siinä saattaa kyllä nyt tuomaristo nähdä virheen tapahtuneen ja ketä hän työnsi on nimenomaan sarjaa johtava Grosjean, numero 2. No, jos ei yritä, ei pääse ohi. Ja jos yrittää, joskus väärin.